Joo, tulin täältä YTHS lääkäriltä saamasta lähetteen tonne kuulolaitteen hankintaa varten. Se oli huvittavaa, ettei se tuosta naapurirakennuksesta Tullintorilla kävin 2.3. niin kuulotutkimuksessa, niin ei sieltä ollut tuo tieto tullut. Tästä ton kadun yli tänne, kerta kun mukaan ei saa sähköpostilla niitä tietoja lähettää ja posti ei ollut tullut, mutta onneksi olin jälleen aloitteellinen tuntien tämän suomalaisen ihmepompotuksen ja byrokratian. Otin oman kappaleen siitä. Ja jos en olisi ottanut, niin taas olisi joutunut juokseen moneen kertaan. Eli nyt oli oma kappale, kun otti tuolta kuulotutkimuksesta 2.3., jotta lääkäri sai sen nyt nähdäksensä. Ei täällä hällä mitään näy tietoja. No, mullapa oli. Tossa on toi kartta ja nyt tässä sitten odotellaan Taussin kuulotutkimuksesta, että jätkelle asennetaan jokut mikkihiirinapit, että käyttäkää ääntä perkele mun kanssa jutellessa, älkää mutisko saatana leukapartaan. Ollaan yhteyksissä, valkoinen vaihtoehto, valkoisen taivaan alla Seppälehto käytettävissä kuntavaaleissa Tampereella. Ja äänenkäyttö on aina sallittua ja katsekontaktia, ei puhuta kämmeneen. Ja jos on jossain luokkatilanteessakin tilanne, niin kuin tuolla kieliä kun on opiskellut, niin nostakaa nyt se saatanan perse ylös sieltä penkistä ja kääntykää yleisöön päin, kun puhutte, että älkää vaan mutisko sinne taululle tai opettajaa kohti. Että tämmöisiä yleisiä sääntöjä, jotka niin kuin tuntuu, että puheopin perusteita ei ole niin kuin Tampereen yliopiston eikä TAMKin oppilaille aina opetettu. Ollaan yhteyksissä, nyt mennään sitten ratikalla taas toiseen suuntaan. Se on moro. Ja kaunista pakkaspäivää edelleen. Loppuviikosta mennään taas plussalle ja pakkasvarusteet muuttuu vähän kevyempään. Se on moro. Kuntavaaleissa valkoinen vaihtoehto. Seppo Lehto.